siinä vaiheessa, kun sulla on kivaa mennä töihin, niin se on ihan huikeat tuloksia aikaiseksi myöskin. Mä oon Tania ja mä työskentelen Claes Olssonilla tiimivetäjänä. No, asiakaspalvelu ja myynti on niinku se tärkein työtehtävä, mutta mä toimin myös lähiesimiehenä myymälän henkilökunnalle ja vastaan kaupallisesti ilmeisesti myymälässä. Meillä on tosi vahva mehenki, eli kaikki auttaa toisiaan ja meillä ei ole mitenkään eroteltu, että esimiehet ei vaikka tekisi kassatyöskentelyä, vaan kaikki osallistuu kaikkiin myymälän tehtäviin. Et meillä on hauskaa töissä. Mä suosittelin Claes Olssonia just sen työyhteisön takia. On hauskaa tulla töihin ja tehdä töitä yhdessä. Ei ole tylsää päivää niin sanotusti.